juuri minun vahingoittamisekseni. Väite, toimittaja vääristelee todellisuutta, on aina tosi, eikä sitä koskaan voida kumota, sillä todellisuutta muokkaamatta ja todellisuutta rajaamatta todellisuudesta ei voida kertoa. Niin, ja myös vieraasi teki natsitervehdyksen eduskunnan lehterillä. Sinä otit kuvan ja olet jo maininnut yhden syyllisen toimittajan joukosta Miska Rantasen tässä lähetyksessä. Mutta sinä olet sanonut tätä vierastasi ja viitannut hänen eleeseensä superhumoristiksi. Eilen Enbuskissa ja Linnanaide-showssa Maikkarilla sanoit, että hän on humoristi. Se on tamperelaista huumoria. Siis natsitervehdys on vain vitsi. No ei natsitervehdys ole, mutta ehkä tamperelainen morotervehdys on kyllä. Sitten ei Seppoa voi niin tosissaan ottaa. Hän on oikeasti huumorimies, eikä joka ei tekisi kärpäsellekään pahaa. Ja edelleen puolustatte, että tämä on siis jonkinlainen huumoriperformanssi. No Seppo on huumoriperformanssi itse. Minä en nyt ihan ymmärrä, kun sinä olet tuominut tämän, pyytänyt anteeksi, irtisanoutunut natsismista ja katunut tekoasi, niin nyt sinä kuitenkin jatkat entiseen malliin ja sanot, että se on kysymys vaan huumorista. Se on se vaikutelma, mikä syntyi joka tapauksessa tahattomasti, niin samahan se on. Mähän jouduin lähtemään perussuomalaisten eduskuntaryhmästä mielestäni syyttömästi. Uhri ajatuksella tässä olen liikenteessä. Sinä olet Martti, sinä olet Jeesus tässä. Olkaa hyvä. Mielenkiintoista enemmänkin Jeesuksia. Myös Timo Soini häisiintyy mielellään messiaana. Hänhän sanoo aina, että älköön teidän sydämenne olko murheellinen, älköönkä peljätkö, niin se kyllä kuulostaa melko päheltä. Mutta James, kun sinä olet kirjoittanut blogissasi muutama vuosi sitten esimerkiksi, että terrori-iskut ovat oikeastaan kukkahattu tätien syytä, niin onko sekin huumoria? No en mene tuohon ollenkaan. No, se on sitä vanhaa aikakautta, niin kuin mä sanoin, että 2008-2013 on perussuomalaisten aikakautta, että se blogi pistetään hautaan ja nyt on syntynyt uusi elämä. Siis sinä ylösnousemus. Kyllä. Sinä ikään kuin irtisanoudut aikaisemmista kirjoituksista. Erotettiin perussuomalaisista lauantaina, syntyi uusi puolue eduskuntaan tiistaina. Mutta kyllähän sinä olet sama mies edelleen kuin viikko sitten. No kyllä, aatemaailmalta niin perussuomalainen, arvo ja aatemaailmalta niin perussuomalainen. Mutta samaan aikaan irtisanoudut entisistä blogeista, joka itse asiassa... Ei niitä tarvitse palata. Tämä on tietysti tämä uudelleen syntymisen teema tuli mulle vähän yllätyksenä. Mä en tiennyt, että se politiikassa on näin ikään kuin uskonnollisessakin mielessä mahdollista. Mutta tätä huumoripuolta mä oon ihmetellyt, että... Mikä siinä on, että kun kirjoitellaan rasistisia juttuja tai tehdään natsitervehdyksiä, niin se aina niin kuin, tulee sitten tämä, että se on vaan vitsiä, kärjistys ja muu. Että minkä takia niin kuin ei tavallaan, jos on joitain aatteita, joihin uskotaan, niin miksei sanota suoraan, mikä se on se semmoinen huumorilla härnääminen? Liian kireä ilmapiiri. Siihen pitää puuttua ja tarttua. No onko se nyt... Tipoa löysemmälle. Onko nämä sun kolumnis nyt jotenkin niin kuin auttanut siihen? Kyllä mä uskon. Tämä vieras. Otetaan vähän juttua tästä sinun vierastasi, joka teki natsitervehdyksen. Seppo Lehdosta, jota sinä kutsut humoristiksi. Hänellä on 9 törkeää kunnianloukkausta. Hän sai syytteen muuten myös kiihotuksesta kansanryhmää vastaan ja uskonrauhan rikkomisesta. Osassa hänen viestejään oli kehotuksia käyttää väkivaltaa tiettyjä tyyppejä kohtaan. Hän on netissä teeskennellyt olevansa joku muu kuin on, laittanut muiden ihmisten nimiin viestejä. Tätä henkilöä sinä pidät sananvapauden sankari. En mä hänen tekojansa puolusta, vaan sitä 2 vuoden 5 kuukauden ehdotonta vankeusrangaistuksesta. 5. Okay. Siihen tuli kuukausi lisää. Eli 2 vuotta ja 5 kuukautta ehdotonta vankeutta läpänheitosta internetistä. Ja sitten 100 000 € noin korvauksesta. Läpänheitosta? Kunnianloukkauksesta? Joo, se on, mä käytän tätä ilmausta. Mä tiedän, että siellä on kunnianloukkausta oikeasti tapahtunut, mutta yläkantissa on kyllä sitä kyykytettiin ja tähän pitäisi tarttua tarkkaan, tulla palata siihen ja katsoa oikein selville, että mitä siellä tapahtui. Jonkun pitäisi se katsoa. Mä ihmettelen, miksi sä sanot, se on aina tämä, en minä Seppo Lehtoa puolusta, mutta no puolusta. Puolusta nyt herran tähden. Totta kai mä puolustan Seppo Lehtoa, mutta en kaikkia hänen tekojaan, näitä
näitä, no, mistä hän on tuomio saanut, mutta ne on liian voimakkaat, suuret tuomiot. Mutta voiko niistäkin puhua sitten vakavasti, eikä vaan, että tämä on tosiaan tätä läpän heittoa ja Tämä on vakava keskustelu nytkin, eihän tästä puuttuu huumori ihan kokonaan. Tästä puuttuu huumori melko kokonaan. Minä haluaisin kysyä sinulta, James, nyt aivan ystävällisen hymyilen humoristisesti, että voiko sinun mielestäsi esimerkiksi muslimeista tai homoista kirjoittaa ihan mitä tahansa ja sen jälkeen sanoa, että sehän oli vaan läppää? Ei ihan sillä tavalla voi. Ei voi. On tietenkin rajat olemassa. Mihin vedet rajat? En mä niitä tässä rajoitella, mutta laissa pitää olla selvät rajat, ettei ihminen ole epävarma siitä, että onko tämä laitonta vai ei. Ja siihen liittyy viime viikolla Jussi Halla-ahon lakialoitteet juuri tästä pykälästä kiihottaminen kansanryhmää vastaan. Että se on täysin järjettömän huono lakipykälä. Minäkin olen aikaisemmin ajatellut, että se on huono lakipykälä ja tarpeeton, niin kuin joku jumalanpilkkapykäläkin on. Mutta nyt kun olen tutustunut näihin Seppo Lehtoihin ja sinunkin kirjoituksiin, niin olen yhtäkkiä tullut siihen tulokseen, että ilmeisesti sitä lakipykälää tarvitaan, koska jos te lakipykälänkin kanssa meno on tällaista, niin millaista se olisi ilman sitä? Mielipide on rikollinen. Mutta tieto on rikollinen. Ei tässä ole. Solvaus. Eli niin solvaus, niin. Eli täysin epämääräisiä käsitteitä. Aivan täysin epämääräisiä. No kyllä ne on aika selvää. Haukkumista pitää olla esimerkiksi, jos on solvaa jotain, niin siinä pitäisi olla jonkunlainen haukkuva sävy siinä tekstissä, ymmärtäisin näin. Omalla kohdalla mun prosessista, josta mä sain sakkoa, niin ei ole minkäänlaista haukkuvaa sävyä. Käräjäoikeus oli sitä mieltä, että ei tule. Viittatko sä siihen käkkäräpäälle kuonoon kolumniin? Tieto ei ole rikollista. Nyt todellakin minun edessäni on tässä kikkarapäälle kuonon kirjoitus, josta taisi tulla tuomio kiihotuksesta kansanryhmää vastaan sinulle hovioikeudesta. Käräjäoikeus oli eri mieltä. Epämääräinen, ihan selkeästi epämääräinen. Saanko lainata Jamesta? Mä annan luvan. Kiitos. Tänne tapahtui Helsingissä rasistinen rikos. Uskoakseni se on ollut harvinainen yksittäistapaus. Tosin jos kaljupää antaa kikkarapäälle kuonoon, se ei ole välttämättä rasismia, vaan kollien ikiaikaista umpiluukulttuuria. Jos kyseessä on jälleen ollut esimerkiksi tyypillinen naisten ahdistelutapaus, ehkä kikkarapää sieltäkin saada läksytyksi. Kyllä. Joo. Tätä kappaletta... Siitä ei ollut kysymys tässä mun tuomiossa, vaan seuraavasta kappaleesta. Niin. Sä haluaa, että sä luet sitä lisää. Niin. Minä en jaksa lukea tätä, mua kiinnostaa tämä, miten sinun sananvapauttasi on ihan konkreettisesti yritetty Suomessa sakoilla tukahduttaa? Tukahduttaa. Sakoilla. Eilen sanoit Enbuske Linna-Ahteen lähetyksessä, että valtakunnan muslimeista ei voi puhua Suomessa, valtakunnan syyttäjä tukkii turvat. Niinhän se tekee. Kerro nyt, miten hän tukki ihan konkreettisesti. Näitä hyvin vaikea puhua tosiasioita esimerkiksi islamilaisen maailman ääriilmiöistäkään, kun siitä sitten helposti tämä yliherkkä valtakunnansyyttäjävirasto tarttuu niihin. Ja sitten, jos valtakunnansyyttäjävirasto tarttuu, niin se vie sen loppuun asti ja sieltä tulee sakkoja. Ja näin se käy. Toisena valtakunnansyyttäjävirasto tekee politiikkaa, nämä oikeudenkäynnit ovat poliittisia. Mielestäni ovat selkeästi. Mielenmaailmaa altaan korruptoneita. Ole hyvä. Mistähän se johtuu, James, että minäkin olen toimittajaurallani yli 20 vuoden aikana tehnyt aika paljon journalismia muun muassa tämmöisistä ääriilmiöistä ja myös islamilaisen maailman ongelmista ja islamilaisen ja sanotaan vaikka kristityn uskon käsityksen tulkinnan vaikeuksista. Ja mä en ole koskaan törmännyt sellaiseen asiaan, mitä mä en saisi sanotuksi, minkä joku laki estäisi. Mä olen aina löytänyt tavat saada se asiani sanotuksi. Haluaisin kysyä sinulta esimerkin, mikä on sellainen konkreettinen asia, jota sinä et ole onnistunut sanomaan siksi, että joku olisi sinua estänyt? No enpä nyt sano tässä ääneen yhtään mitään. Ei oikein tule mieleen mitään esimerkkiä. Eikä kun siitä voi tulla syytä niin kuin jollekin muullekin TV-lähetyksestä. Mä oon kyllä vähän samaa mieltä, että kyllä niistä asioista joita islamilaisessa kulttuurissa, niin kuin kaikissa kulttuurissa ongelmista, niin kyllä niistä voi puhua. Että kysymyshän on niin kuin sävystä, että tuo äsken siteerattu sävy on niin kuin sellainen, musta tuntuu, että siinä vähän myös niin kuin haetaan sitä konfliktia. En mä oikein näe sitä, että siinä haluttaisiin nyt jakaa tärkeää tietoa, jota ei muuta ole saatavilla, vaan halutaan ärsyttää ja katsoa, missä se raja kulkee. Ja nyt kun sanot, että olet uhri ja messias ja marttyyri, niin ehkä olet juuri sitä hakenut. Kysymys on maahanmuuttopolitiikan kritiikistä joka tapauksessa. Sitä tuntuu, että se pitäisi saada tukahdetettua. On olemassa tämä monikulttuuri-ihanuus, jota nyt kaikki, se on vain pelkkää ihanuutta, ja sitä ei saisi kritisoida ollenkaan.
tästä on mun mielestä kysymys. Tämä palautuu ehkä ja myös sellaisen kysymykseen, että onko sananvapauden ikään kuin suurin aste se, että saa kutsua ikään kuin, tai pitää kutsua mustaa ihmistä negriksi. Pitääkö suomalaisella olla tällainen perusoikeus, että mustaa pitää saada kutsua negriksi? No en mä oikeasti, toi ei ole mun mielestä mikään ydinasia. Mä en käytä sitä sanaa. Onko, kun sanot tässä, että sinulta on viety sananvapaus, niin toisaalta sinä et voi puhua enää muslimeista, koska valtakunnan syyttäjävirasto nostaa poliittisia oikeuksia. Muslimista se on liikaa, ei saa yleistää. Siis idea on se, että kokonaista kansanryhmää ei saa niin kuin yleistävästi koko kansanryhmää niin kuin moittia ja solvata, siis kritisoida. Että ajatellaan, että jos on moittiikin jotain, että se tarkoittaa niin kuin koko kansanryhmää. Että pitää olla hyvin tarkka siinä sanamuodoissa, mitä käyttää. Niin kuin sanoit juuri, että se pitää olla hirmu tarkka. Olisiko sinun mahdollista yrittää olla sitten vähän tarkempi sanamuodoissa? Joo, mutta kun se on noin lyhyen tekstiin, ei tullut mieleenkään, että siitä voisi tulla sakkoja. Kyllähän siellä blogissa saa kirjoittaa vähän pitempääkin. Joo, mutta välillä ei kaikkien pakko olla semmoisia pitkiä, että voi olla lyhkäisiäkin. Mun mielestä sitä paitsi blogia pitää ajatella, niitä intentioita esimerkiksi mulla, niin ne pitää lukea koko blogi ja miettiä sitten, että onko se blogi rasistinen vaikka. No, ei ole. Se on täynnä henkeä. Ottaa esimerkkiä, mutta sanoit, että ei saa käsitellä sun vanhaa blogia. No, mites nyt tämä uudelleen syntynyt James, vieläkö se jatkaa tuota Sama läppää? En mä tiedä. Mä luulen, että se vähän muuttuu se sävy. Niin kuin viitatte siihen, mitä äsken sanoin. Hyvä. Minä kiitän tästä keskustelusta. Absoluuttinen totuus tuli varmaankin. Tuliko, Johanna? Epäilemättä. Ja muuten tässä onnittelen Talouselämä-lehteä, joka tänään täyttää 75 vuotta. Paljon onnea sinne. Nyt moraalin vartijalla on, kuulkaa, asia, joka liittyy sananvapauteen. Moraalivartijakin on sensuurin uhri, ihan niin kuin Jameskin. Sananvapauttani rajoitetaan koko ajan, joka ikinen viikko. Joka perjantai tekisi mieli solvata kaikkia vastaan tulevia ihmisiä läskeiksi, sanoa kerta kaikkiaan totuus, olla kerrankin rehellinen. Myöhemmin illalla haluaisi mennä nettiin ja haukkua kääpiöitä ja kertoa, että perussuomalaiset käyttävät aivan liian vähän deodoranttia. En viittaa sinuun, Jamesi, tietenkään, koska olet vaihtanut puoluetta. Mutta kun ei kukaan voi, kun Suomessa pitää käyttäytyä. Minä olen, niin kuin Jameskin, sananvapauden marttyyri. Minä olen uhri ja pyydän teiltä vain yhtä myötätuntoa. Hei hei. Nuorille Nyt-kampanja on käynnissä. Jos sinä haluat auttaa tai toivot suuntaa elämällesi, käy osoitteessa yle.fi/nuorillenyt. Seuraavaksi jatkuu Kakola, Tosi TV nuorista rötöstelevistä tytöistä, jotka asuvat viikkojen ajan oikeassa vankilassa. Huomiseen iltapäivään asti, heikkoa tai kohtalaista etelän puoleista tuulta, vaihtelevaa pilvisyyttä ja paikoin sade- tai ukkoskuuroja. En ainakaan. Jotainen voi tarvita apua. Jotainen voi auttaa. www.enainakaanminä.fi. If anyone discovers you work for MI5, you're out of here. I definitely haven't told anyone. And you have an adorable little son called Marcus. I have a son. Mummy said you'd be late. Yet another reason why she loathes you. Is that true? What do you think? Spy. Palkittu brittikomedia. Maanantaisin, keskiviikkoisin ja perjantaisin. Nyt vain Yle Areenassa.